Jaatinen. Sähän on taas myöhässä. No, ei muuta kuin kaupan tekoa. Niin katsotaan sitten sitä sopimuksen jatkoa. Päivää. Happy Hooverin Jaatinen. Päivää. Päivää. Jaatinen päivä. Päivää. Happy Hooverilta Jaatinen. Oiskohan aika uusia talon pölyymmyritilanne ja laittaa kerralla kuntoon? No, tuu sisään, katsotaan. No miltäs vaikuttaa? Oikein hyvältä, oikein hyvältä. Ja anteeksi. Jaatinen. Ei oo. Ei oo mennyt. Ei oo mennyt niitäkin. Ai, että maanantaina tervetuloa töihin. Kiitos sama. Kuulehan Jaatinen. Eiköhän istuta alas ja minä keitän kahvit ja sen saa kertoa kaiken. Ja on siltä tullut useampikin kortteja. Niin ja pomo sanoi, että maanantaina ei tarvitse tulla enää töihin. Tiedätkö, mikä sinulla on ongelma? Sinä annat ihmisten kävellä sinun yli. Sulla ei ole selkärankaa sen vertaa, että nostaisit itses ylös ja olisit mies. Sä et uskalla tehdä mitään, mitä sinä haluat. Tai sun sydän sanoo. Ja sen takia tuommoiset pomot, mitä sinulla on, pystyvät sinua kyykyttämään. Ne näistä tietää, että sä et ikinä pane niille vastaan. Jaatinen, sä oot taas myöhässä. Jälleen kerran. Jaatinen, kato, sun sopimus ei oo enää. Mitä mun pitäisi sitten tehdä? Sinunhan pitää ottaa paikkas tässä maailmassa ja tehdä mitä sinä haluat. Nyt minä tiedän tarkalleen, mitä minun pitää tehdä. Voi voi. Kyllä minä tulen.